meillä ensimmäiseksi tässä esitysvuoroon Kiira Korpi, joka naisten sarjassa siis viidennelle sijalle. Ja hänellä musiikkina tässä esitysohjelmassa on ABBAn medley. Luvun aerobit tunnelmia saadaan tänään nautiskella. Taitaa tässä henkisesti jo valmistautua Göteborgin MM:n loppunäytöstunnelmiin. Luulisin, että tämä on ainakin hitti Ruotsissa. About things we've gone through, though it's hurting me, now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's a destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, building me a fence. Kiira on aina yhtä upeaa katsottavaa. Kyllä saamme olla ylpeitä näistä toinen toistaan edustavimmista suomalaistähdistä. Suosittelijalle mukavaa vaihtelua mennä upeissa värivaloissa ja seurantaspottien keskipisteenä. Näin siis Kiira Korpi, viime vuoden EM-pronssimitalisti, lähtee sitten varmasti keskittymään pikkuhiljaa maaliskuussa Göteborgissa pidettäviin MM-kisoihin. Kiira valmentajanihan toimivat Susanna Haarala ja Maaret Siromaa, ja koreografiasta, kilpailukoreografioista vastaa lahtelainen Nelli Haagman, eli suomalaisvoimin on tämä Kiiran upea urheiluura edennyt.